Naapurioppaat esittävät. Arvostele mun naapurusto. 4 naapurustoa, 4 alueen naapurioppaat, 4 arvostelukohdetta, 1 voittaja. No niin. Ensimmäisenä meille naapurustonsa esittelee Tero. Moi, mun nimi on Tero. Nyt ollaan Helsingissä konepajalla mun ja mun perheen kotikulmilla. Ja seuraavaksi Arvon raadiston esittäytymisen vuoro. Moi, olen naapuriopas Tuire Lauttasaaresta. Moi, mä oon Siru ja mä oon Kruunuvuoren rannan naapuriopas. Hei, olen Kirsti. Ja Erkki. Olemme naapurioppaat Järvenpään pajalosta. Sellaista. No niin, tervetuloa konepajalle. Lähdetään katselemaan, mitä kaikkea hauskaa täältä löytyy. Hei, odottakaa. Jonkun laukku jäi. Linnanmäki takapihalla. Uskaltaakohan Tero mennä itse tuohon vuoristorataan? Nyt ollaan siis Leninin puistossa ja tää on nyt niinku yksi meidän suosikkipuistoja tässä ihan vieressä. Että... Onko tää pysynyt tämmöisenä kaupungin hyvin varjeltuna salaisuutena, että vaan täällä asuvat käy täällä, vai onko täällä paljon porukkaa kesäisiä ja hyvinä ilmaa? Kyllä täällä on jonkun verran porukkaa, niin kuin tulee. En mä tiedä, tuleeko se miten kaukaa, en ole kysellyt, mutta tota... Miten ihana rauhallinen puisto. Musta oli tosi ihanaa, että Tero esitteli tämän Leninin puiston meille näin jotenkin seikkaperäisesti, kun tää on tämmönen hyvin varjeltu, hienosti hoidettu ja hienosti rakennettu keidas Helsingissä, joka monesti jää vähän unholaan. Seuraavaksi tie käy minnepä muualle kuin oluelle. No niin, nyt ollaan täällä Kantakuppilassa eli Maltaisessa Riekossa, ihan konepajan naapurissa. Hyvä, tää on tosiaan semmonen niin kuin kiva mesta tulla istumaan joskus. Naapurin kanssa lähdetään viemään roskia ja tullaan tänne yhdelle tai kahdelle neuvoa antavalle parantamaan maailmaan. Täällä on mukava lämmin tunnelma ja erittäin hyvä valikoima. Kippis onnistuneille roskien viennille. Kapakkavalikoimahan on Helsingissä lisätänyt huomattavasti ja tosi miellyttävä korttelikapakka. Pitäisikö ottaa vielä toiset? Semmoinen oli Maltainen Riekko. Sitten mennään vähän tutustumaan konepajan alueen palveluihin ja liikenneyhteyksiin. Sitten katsellaan vähän näitä meidän palveluita tässä näin. Ja julkinen liikenne, Spora, kulkee niin kuin ihan loistavasti ja monta nimenomaan poikittaista bussilinjaa, että ei tarvii aina mennä ytimen kautta, jos haluaa kylän reunalta toiselle reunalle. Että se on tässä ihan loistavaa. Ja tarvittaessa pääsee autollakin hetkessä tuohon Lahdentielle ja Tuusulan väylälle ihan muutamassa minuutissa. Onko näillä kulmilla paljon noita kaupunkipyöräasemia? Joo, tuossa on kuule ihan tässä konepajakorttelissa on yksi kaupunkipyöräasema. Ja... Nämä konepajan alueen liikennejärjestelythän on aivan loistavat. Et se on varmasti ihan parasta, mikä tällä alueella on. Et ei varmaan missään Helsingissä ole niin helppo liikkua paikasta toiseen ja elää ilman autoa kuin täällä. Liikenneyhteydet täällä toimii hyvin, mutta nämä lähipalvelut on kyllä vielä aika alussaan. Sporalla mennään ja kaupunkipyörällä tullaan. Semmosta. Ja sitten tämä meidän konepajan alueen erityispiirre, tämä mahtava taideakseli ja nämä hienot sisäpihat, mitä täällä on, turvalliset ja makeet. Ja missä ne leikkipaikat? Ne on täällä sisäpihoilla kaikki nuo leikkipaikat. Voi vaihdella taloyhtiöstä toiseen tai pihalta toiselle ja Aleksis Kivenkadun puolelta Teollisuuskadun puolelle ja päinvastoin. Täällä on ihan valtava määrä lapsia, hämmentävän paljon suorastaan. Täällähän voisi vaikka pyöräillä. Niin kuin. Kaupunkipyöräillä. Tää on ihan mykistävä. Olisi ihana nähdä toi taideakseli niin kuin pimeydessä, kun se on täysin valaistu. Ihan uskomaton paikka. En tiedä, että täällä on näin tämmönen oma tunnelmansa täällä Vallilan keskellä täällä konepajan. Tuire on aivan myyty. Myyty. Mites muut ajattelevat? Nyt on pisteiden laskun aika. Leninin puisto oli upea ja hieno on myös tuo keskuspuisto, joka on tuossa ihan lähellä. Mutta mä oon niin viheralue ihminen ja mä kaipaan paljon vihreää ympärilleni. Siksi annan 3/5. Kantakapakka on tosi mielenkiintoinen. Pisteitä annamme 4. Liikenneyhteydethän täältä on ihan mahtavat. Kauppoja en kovin paljon nähnyt perheellisellä. On vähän etsintää, mutta annan kokonaisuudesta 4. Teron esittelemä taideakseli oli kiinnostava yksityiskohta tällä alueella, josta mä en tiennyt etukäteen. Mutta ei se ehkä niin iso asia ole, että se olisi syy muuttaa tänne. Mutta mä annan 3/5.
Oho, huikeat 45 pistettä. Konepaja yllätti kaikki. Kiitos, oli hauska näyttää kotikulmia. Kiitos. Miten käy pajalla? Se selviää ensi kerralla. Ensi kerralla arvostellaan meidän naapurustaa Järvenpään Pajalassa.